Täällä näytetään liikkeelle niin kuin Jakönen tuossa vieressä sanoi, niin nyt on kyllä sisärataan juoksevalle Tuomas Lehtoselle Liedon Parman juoksijalle melkoista kirittäjää tarjolla. Kun tullaan toiselle aidalle, niin Rasmus Mäki johtaa tätä kilpailua hyvin, niin juoksee myös Gray ulomaista rataa. Mäki juoksee tuossa turkoosissa puvussaan takasuoralla. Aidoille ensimmäisenä johtaa kilpailua nyt muutamalla askeleella ennen lähipidä uhkaajia. Ja tästä vaan Mäen vauhti kiittyy, kun viimeiset kaarteen aidat tarjolla ja sen jälkeen loppusuora. Tuomas Lehtonen joukon taustalla toivottavasti osaa jakaa voimaa tämän parhaan mahdollisella tavalla tähän juoksuun. Mäki on aivan selvässä johdossa. Appio tulee siinä vieressä samoin, tai vieressä, mutta siinä on hänen vieressään sitten Lamburgi Gray. Mutta Mäki tulee maaliin 47-84. Rasmus Mäki, mikä juoksu, juoksee ennätyksensä. Rasmus Mäki elämänsä kunnossa. Juuri kun menin sanomaan, että aivan tasaisin juoksija on nyt sit yllätti positiivisesti ja ihan huikea veto. Et oli kyllä alusta asti tosi vahvan näköistä juoksua ja askelen rytmi osui tosi niin kuin, en tiedä osuko nappiin, mutta aika lähelle ainakin. Et ei tarvinnut paljon sipsutella millekään aidalle. Et oli kyllä hieno veto Rasmukselta. Ja maailman tasohan tässä lajissa, se on äärimmäisen kova, vaikka Karsten Warholmin takareittä tässä moni lajin ystävä miettii, mutta kovia tekijöitä siinä on viime vuodet ollut. Maailman ennätykset vanhat ovat menneet murskaksi monenkin kilpailijan jalkojen alla, mutta nyt Viron Rasmus Mäki painaa kyllä melkoisen ajan pitkälle aidatulle ratakierrokselle. Oli kyllä aika lailla yhden miehen show tänään. Stadion ennätys Rasmus Mäki. Ja Tuomas Lehtonen kauden parasta kyytiä 51-19, mutta kuten nähtiin, ero on kyllä melkoinen naapurimaan juoksija. Tuomakseltakin taas hyvä steppi. On tullut melkein semmoista puolta sekuntia per kisa. Ajat alaspäin, hieno homma Tuomakselle, taas saatiin vähän lisää, tai vähän ajasta pois. Seuraava juoksu Tuomakselle sitten alle 51 sekuntia. Ja se oli kaikkien aikojen, ja ei, kaikkien aikojen viidenneksi nopein aidattu Suomessa kukaan on koskaan juossut Suomen maalla. Jackson Bershaw, Carter James, Edwin Moses. James Carter kahdesti itse asiassa juossut tuolla kovempaa, mutta kova menti. Rasmuksen maalintulon jälkeisistä eleistä voisi kuvitella, että saattoi vähän happoa tulla jalkoihin.